Tänään olisi juomatestissä tätä Havanan Mai Tai Long Drinker on kirsikka lonkeroa. Tää on piilotettu tai loinut tuolla jääkaapin pohjalla muutaman kuukauden, niin en kyllä tiedä miltä tää maistuu. Lasistahan kaikki maistuu yleensä paremmalta, niin kaadetaan se sinne. Mukavan väristä. Väristä tulee plussaa. Kaadetaan nyt alun valmiiksi tonne ton verran, niin hajutesti. Tommonen limpparinen maku. Erittäin limpparimainen maku, niin haju anteeksi, niin siitäkin tulee plussaa. Nyt maistetaan. Alkumaku on noin kirsikkainen. Maistetaan vielä. Kyllä tää ihan hyvä on. 3/5.